10. 5, 4, 3, 2, 1. Aja. Vasen 1, 40. Nyppy vasen laita täys. Jatkaa oikea 3 pitkä. Nyppy lopussa. 50. Nyppy keskeltä täys. 50. Nyppy oikea laita täys. 50. Nyppy vasen laita täys. 110. Nyppy keskeltä täys sido. 130. Vasen 7 pitkä. Jatkuu oikea 3 ylös. Heti vasen 3. 50. Oikea 4 nyppy lopus. Oikea 4 nyppy lopus. 70. Oikea 2. Jatkaa vasen 1. 80. Nyppy oikea laita. Jatkaa vasen. Oikea 1. Jatkaa vasen 4. 50. Oikea 2. 60. Vasen 4. 50. Nyppy vasen laita täys. 70. Oikea 2. 50. Nyppy keskeltä täys. 80. Nyppy keskeltä täys. 80. Oikea 3 kirraa lopussa. Jatkaa vasen 2. 90. Vasen 5 ylös. Oikea 2 pitkä. 200. Oikea 1 50. Oikea 1 50. Ja oikea 3 40. Vasen 3 90. Vasen 3 asfaltille. Oikea 3 50. Oikea 3 50. Vasen 1 60. Oikea 2 40. Vasen 3 pitkä. 40. Oikea 3 70. Vasen 1 100. Vasen 2. Heti oikea 3. Jatkaa vasen 3. 80. Vasen 3. Jatkaa oikea 3. 120. Vasen 1. Jatkaa vasen 2. 50. Vasen 2 alas. Huomio 100. Vasen 5 risteys soralle. 50. Vasen 3 ylös. 50. Oikea 1. 60. Vasen 2 ylös. 60. Nypyltä oikea 3. 40. Oikea 4. 30. Vasen 3. Jatkaa oikea 3. 20. Vasen 3. 50. Oikea 4. 40. Vasen 2. 30. Nypyltä vasen 2. Nyppy keskeltä täys 40. Nypyltä vasen 2. 50. Oikea 3. 70. Vasen 6. Jatkaa oikea 5. 40. Vasen 4. Jatkaa oikea 4. Heti vasen 4. Jatkaa oikea 5 maaliin. Ja maali.